No heippa, hei. Muistatte varmaan, mä olen esitellyt ainakin viime vuonna langat ja tehnyt semmoisen yhden seurantavideon niin sanotusti, kun ostin Edinburgh Yarn Festivaaleilta Purrafelt-nimiseen paitaan langat. Ja siis paitahan on ollut vaiheessa viime kesästä lähtien. Ja nyt sitten, kun teen näitä keskeneräisiä töitä pois, niin mä olin tehnyt tähän asti hihaa. Nyt on toinen hiha. Tähän tulee samantyyppisesti kuin täällä on täällä ylhäällä, eli langankiertoa ja värikerrosta ja näin. Niin ei puutu paljon. Niin on eka hiha valmis ja sitten puuttuu toinen hiha ja sitten on paita valmis. Niin onpahan taas yksi niin kun keskeneräinen työ valmiina. Niin tämä olisi nyt tarkoitus saattaa sitten tässä päivänä muutamana loppuun. Niin. Edistyy pikkuhiljaa. Tämä on siis niin ihana lankaneulo, tämä Aiden Cottage Yarnin. Oh, nyt en muista, pikkuhetki. Otanpas tuolta. Lunttilapun Pendle 4 säikeen ja fingerin vahvunen. Tää oli muistaakseni 100-prosenttinen Superwash Merino wooli. Niin. Tällainen tosiaan tulossa. Mä rakastan tätä isoa päänaukkoa tai laajaa päänaukkoa. Mua nyt vähän hirvittää noi hihat. Mä nyt toivon, että ne ei niistä tule liian pitkiä. Ei niistä tuu, sovitaan näin. Koska siis mä jo tässä vaiheessa oon joutunut muokkaamaan ihan jäätävän määrän kerroksia pois niistä. Mä en oikein nyt tiedä, että miten helkkarin pitkäkätiselle tää on tehty tää paita, mutta siis se, että no, saahan ne aina sitten käännettyä, jos tulee liian pitkät, mutta en mä usko, ei sitä niin paljon tuu. Ja ainahan mä voin noita välikerroksia vähän siitä jättää vähemmälle. Mutta tosiaan Purrafelt valmistuu toivottavasti tässä päivän muutaman aikana. Et täytyy kyllä sanoa, että tähän oli nyt aika reilusti mietitty tota lankaa, koska mulle jää tästä yksi kokonainen vyyhti pääväriä ja sitten tietysti noita raitavärejä nyt jää melkein kokonaiset, koska niitä ei tullut kovin montaa kerrosta per väri. Et varmaan niinku periaatteessa kaksikin vyyhtiä jää tätä pääväriä, koska mulla on nyt kaksi tuolla neulonnassa ja yksi kokonainen on tuolla odottamassa, niin tosi reilusti oli kyllä laskettu langanmenekkiä tähän, mutta katsotaan nyt, jahkataan saa pingotettua ja muuta, niin miltä se sitten näyttää. Mut pitkästä aikaa tykäsi tämmönen malli viime vuonna, kun mä tämän löysin, että tykästyin kyllä ihan täysin. Katsotaan sitten, kun tän saa päälle, että miltä se näyttää. Mut hei, me nähdään huomenna uudella videolla. Voikaa hyvin ja pitäkää toisistanne huolta. Moi moi!